Onko akku tyhjä? Siltä näyttää, joo. Joskus sitä sattuu paremmallekin autolle. Ei sun saa tulla kaupassa rosmariinia. Rosma, mitä? Ei, anna olla. Mä en lähde kyllä pitkin kaupunkia mausten takia juoksemaan. Kuule Hanna, otetaan mun autosta virtaa. Pääset matkaan, mulla on kaava. Anna olla, ei se ollut niin tärkeä. Tossahan se on ihan vieressä, ei mene kuin minuutti. Kokeiles nyt. Jep. Kiitti sulle. No. Mä muistan joskus kauan sitten meillä oli sellainen vanha sitikka. Ja meidän Liisa ei saanut sitä koskaan käyntiin, ei ikinä. Jos mä olisin silloin tiennyt, että eräänä päivänä Liisa ei tukkas sanoa, että Ismo tuus laittaa sitikka käyntiin, niin... Sulla ei sit ketään naisystävää? No ei. Tällä hetkellä on tuo elämä vähän kiireistä. Mä luulen kuule, että Suomi on pullollaan naisia, jotka haluaisi tutustua just suhun. Kuka nyt meikäläiseen haluaa tutustua? Ja sitä paitsi onhan mä tuolla kaupassa päivät pitkät, jos niin hirveästi haluaa tutustua. Ei perhana, nythän mun akku menee tyhjäksi. Älä nyt. No löytyykö sitä maustetta? Löytyi, joo. Kuule Ismo, Niin? mä tunnen yhden sellaisen ihmisen, joka järjestää semmosia hiihto- ja vaellusretkiä tonne Lappiin. Niin. Ja ne on tavallaan semmosia sinkkumatkoja. Ja mä ajattelin, Hetkinen. Siis sinkkumatkoja, unohda koko juttu. No mä vaan ajattelin, mä voisin antaa sulle sen matkanjärjestäjän numeron. Hei Hanna, hei. Tommonen ei kuulu oikein mun systeemiin, et kiitti vaan. Okei, ei millään pahalla. No eipä tietenkään. Mut mä nyt en aio tässä ruveta mitään kutumatkoja reissaamaan. Eikä mulla ole aikaakaan. Okei, ne on vaan hauskoja matkoja, mä oon kuullut. Joo. Mä joudun olemaan niin paljon tässä kaupassa töissä, niin en mä pääsiskään, vaikka mä haluaisinkin. Tiedätkö, musta olisi hyvä joskus pysähtyä vähän miettimään, että mikä elämässä on oikeasti tärkeää. No mut moi moi, mun täytyy mennä ruokkimaan nälkäiset.